Niin, okei. Current ja all time lempipelaajat. Current. No tähän vähän niin kuin on vastaus tuolla mun uusimmalla YouTube-videolla. Käy ihmeessä tsekkaa jossain vaiheessa. Älä nyt ollaan täällä striimissä. Mutta mä rakennan sen YouTube-videolla parhaat lineupit. Defensive, offensive, kaikki nää. Ja siinä yksi kentällinen on mun lempipelaaja. Mutta mä nyt heitän tästä top 3. Russell Westbrook all day. Lauri for show. Ja mä heitän sellaisen, joka ei itse asiassa ollut siinä lineupissa, koska sekin on point guard. Mut Ja Morant. Ja Morant, siinä on sitä jotain attitudea. Usein lempipelaajat tulee attitudista. Sitten on kans tää Rui Hachimura, mä voisin heittää sen. Mut nyt mä heitän Jaan. Sen takia, että mä fiilaan ihan huolella sitä. Silloin se pilke silmäkulmassa, se on samalla killer, mutta se osaa jakaa palloa. Se on niinku modernimpi versio Rushista. Mä tykkään Ja Morantista tosi paljon. Ja all time. Russell Westbrook on myös mun lempi niinku siinä listalla. Tää on vaikee. Varmaan LeBron James. Russell Westbrook, LeBron James. Ja vaikea olla sanomat Shaqia. Mulla on varmasti joku, kenet mä unohan. Mut Shaq on sellainen, mitä mä fiilaan tosi paljon. Pelillisesti ja kentän ulkopuolella ja se kaikki komedia, mitä se heitti kentällä. Shaq on kyllä koominen. Entä sun all time tai lempipelaajat?